Kesäale on täällä. Järjettömiä tarjouksia suositummista tuotteista. Monipuolinen kannettava 15 tuuman IPS-näytöllä nyt alehintaan. 55-tuumainen mini-LED TV 300 € säästöllä vain 599. Ja tehokas Electrolux-tiskari puolen tunnin pikaohjelmalla ja AirDry-kuivauksella vain 349. Katso kaikki tarjoukset power.fi. Maista uutuusmaku. Marabou. And now the hotel deal highlights from Trivago. Jurgen, this couple just saved €80 a night on Trivago. They got their tactics right. Let's see it again. This hotel normally costs €230 a night. And boom, €150. Trivago just makes it look easy. World class. Score your own deal on Trivago when you compare hotel prices and save up to 35%. That's what winning looks like. Hotel Trivago. Mulla tulee ihan ekan mieleen semmonen puheen sorina ja kokkailun äänet ja koti on niinku eloisa. Mä kuulen paljon naurua ja se tunnemuisto on se, että siinä hetkessä elämä on tuntunut onnelliselta ja kevyeltä. Paulusku on tosi nuorena, 16-vuotiaana jo lähtenyt maailmalle futiksen perässä. Se on aika kova maailma ja Paulusku on tosi kovilla välillä. Äidinkeittiö on ollut turvasatama ja sellainen paikka, missä pääsee kokonaan sitä jalkapallomaailmaa karkuun. Muistatko he ei koskaan viimeksi ollut kaalipataa? Muistan. Se oli silloin just, kun mä olin muuttanut takas Suomeen. Oli hirveä kotiikävä, että olitte iskän kanssa oven takana kattilat kädessä. Muistan erittäin hyvin. Ruokikin maistuu vaan niin paljon paremmalta silloin, kun sen syö semmosessa paikassa ja seurassa, missä haluaa olla. Et kyllä se taika-ainesosa on ne ihmiset siinä ympärillä. Your lunch can be better than that. Ooh, Pepsi. Now that's better. Make it tasty. Make it refreshing. That's better. Your meal's better with Pepsi. Merkkihuolto yli 5 kesäisin. 199. Niin edullinen, että onko tottakaan. Ja valtava vaihtoautoparvi. Hintaluokkaa joka lähtöön. Potkaise rengasta. Nyt on aika herätä ja tehdä kesän autounelmista totta. Goauto.fi. Merkkejä tulevaisuudesta. Tämä on hintahäiriö. Verkkokauppa.comissa on hintahäiriö. Pahoittelemme matalia hintoja ja niistä aiheutuvaa mielihyvää. Toimitukset jopa tunnissa. Hyvä, halvempi, nopein. Verkkokauppa.com. These are turbulent times. The crown is a weight that crushes. You'll do things that spell death for all involved. We are exposing her as weak. My enemies have been allowed to muster their strength. Did I not warn you that you would come to this? Vi har köpt ett hus på Sicilien för endast €1. Många tycker att vi är tokiga. Jag tänker att vi är högst levande. Vi går hen på skolebrand till transportenheddet. Hej då. Pohjoismaisia laatusarjoja koko kesän TV5:llä. I think people are expecting a sidekick film to Superman, like she's kind of in the periphery of his world. But what they're actually going to get is a really kick-ass Supergirl. Kara is a complete force to be reckoned with. She's not afraid to punch everyone in the face. You know, we haven't been formally introduced. It's a really empowering story, one about resilience. You can be your own hero.